Jumalan rauhaa. Jeesus elää. Jesaja 9 ja 1. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, jotka asuvat kuolemanvarjon maassa, niille loistaa valkeus. Tässä puhutaan profetiaa Jeesuksen tulemisesta. Siinä ja luvussa puhutaan, miten Jeesus syntyi tähän maailmaan. Ja Jeesus on valkeus tänäänkin, ystäväni, sinä, joka olet kuolemanvarjon maassa, sinä, joka olet murheissasi, sinä, joka olet peloissasi, sinulla jo on ahdistusta, niin katso, Jeesus tuo valkeuden, tuo lohdutuksen, tuo pelastuksen ja iankaikkisen elämän sinulle tänään. Hän tarttuu sinun elämäsi. Avaa sydämesi tänään, luovuta tuo sydämen kipu hänelle. Katso, Jeesuksen Golgatan työ riittää. Hän on syntynyt yli 2000 vuotta sitten ja hän elää tänä päivänä ja hän rakastaa sinua ja hän kantaa sinua. Hän vie sinut tämän kuoleman varjon laakson läpi voittajana eteenpäin. Rakkaani, nosta pääsi. Herra sanoo sinulle, minä olen sinun kanssasi. Minä annan sinun syntisi anteeksi. Minä siunaan sinun elämäsi. Älä katsele taaksesi. Katso vain minuun. Minä annan sinulle tulevaisuuden ja toivon. Ja tie aukeaa sinun eteesi. Katso minä, Herra, olen sinun kanssasi. Olen sinun hyvä paimenesi. Ja talutan sinua eteenpäin. Johdatan sinua eteenpäin. Älä murehdi. Tie aukeaa eteesi, sanoo Herra. Ystäväni, ole siunattu. Jeesus on väkevästi sinun kanssasi. Siunausta, hei!